Hei, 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 hei! Oliko raskas päivää? Pakko myöntää, jopa vesihanat tuli väärän mallisen. No se nyt ei ole mikään uutinen. Ja Ossikin oli jotenkin ihan mahdoton. Jospa se on ihan aidosti ihastunut sun charmikkaaseen käytökseesi. Ismo ilmestyi toimistolle valittamaan sydänsurujaan. No voi. Mä oon ihan poikki. Mutta mites? Auttaisiko luomulyfmäterapia? Vai haluatko kenties turpeet omaan kylpyammeeseen? Kumpikin käy, sä saat päättää. No, siinä tapauksessa terapia. Muuten se jäähtyy. Tää on tehty Ismon reseptin mukaan. Mustaa miestä. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Ja homejuusto expertilla höystettynä. Sit se on varmasti todella hyvä. Ja hässin se olisi makuuhuoneen. Kiitos. Ismo. Kiitos, että sä oot taas oma ihana itsesi. Ai minä vai? Terveisiä kävelyltä. Kävelin kaupankin ohi. Musta mies. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Eikä kaikilla suomalaisillakaan ole töitä. Tervetuloa. 30 € koko rahalla. Annas mulle lisää niitä merkkejä. Laitetaan kaikki punaisen. Johan Tärppästä. Ai, kannattaisiko vähän hajottaa panoksia? Menikö ihan kaikki? Ei raha maailmasta lopu. Mä arvasin sen. Asettakaa panokset, olkaa hyvä. Selkeä, joka pelaa. On olemassa semmonenkin sanonta, että laitetaan kaikki punaisen. Onnea matkaa. No kiitos. Pitikö sun ruveta muistuttamaan mua siitä pelaamisesta? Turvekylpy. 30 €. On siinä turpeella hinta. Aikamoista kiskontaa. Halvemmaksi tulisi tappaa. Musta mies. Sovitaanko, ettei kokeilla? Ei ainakaan mun ammeessa. Ilonpilaaja. Kulta hei, jos sä haluat hypätä sillalta alas, niin sä pääset junan eteen. Mulle ainakin riittää löhöily toiletissa. Vesiliukumäki. Sovitaanko, ettei kokeilla? Mä oon kyllä ymmärtänyt, että kun Tanja on kyseessä, niin vain taivas on rajana. Mitäs toi tarkoitti? No vitsi. Kato. Niin no en mäkään sitä kyllä oikein ymmärrä. Antaa olla. Se kyllä suoraan sanoen kuulostit puhelimessa aika kummalliselta. Mitä on tapahtunut? Meinasin tuossa jättää turpeet omaan kylpyammeeseen. Mitä? Miksi? Ja kyllähän niitä syitä mun elämässä löytyy. Moniakin. Mutta viimeinen niitti oli se. Turvekylpy maksaa nyt 30 €. Sillähän saisi jo koko lihapiivi. Siis mikä ei siis pitänyt paikkansa? No ei. Mutta kun mun läheisimmät koko lihapiivi enää luota muuhun, niin mä ajattelin, Niin sä päätit tehdä mitä? hypätä omaan kylpyammeeseen. Toiletissa. Mä seisoin jo siinä kaiteella. Ismo sua. Että sen takia mä sulle soitin. Hei, nyt me puhutaan oikein kunnolla. Mä laitan sulle sängyn tähän sohvalle ja se jää tänne yöksi. Mä arvasin sen. Sä oot Osteri Ossi. Ismo, ota isistä. Joo, sopii mulle. Joo, sopii mulle. Ismo! Etä sä tee mitään pahaa eteen! En mä voi jättää sua ton kanssa kahdestaan. Kyllä
Kyllä mä selviän. Mene nyt. Selvitään Ismolle koko jutun. Onko mä käsittänyt senkin väärin, että sinä ja Ossi oli toiletissa samaan aikaan, kun me oltiin sängyssä? Mä olin tosi huonossa kunnossa silloin. Sä jätit mut yksin. Ja niinpä sä käytit tilaisuutta hyväksesi. Päästäänkö se hivelemään? Ismo komeita kaakeleita. Se taitaa olla oikein lenkkipolku omaan kylpyammeeseen. Voi helvetti! Nyt sulla on vastassa raavas mies eikä mikään avuton nainen. Lopeta! Mä olin jossain pelaamassa mun rahojani. Ossi todellakin lohdutti mua. Sillä välin kun sä olit rikki Rikun ja Annikan takia. Mulla vaan jotenkin päässä lauksa. Anteeksi! Joo, ja tää turvekylpy on tehty sillä tavalla, että tässä vaikuttaa olevan enemmän homoja kuin mitä tässä oikeasti onkaan. Ja luomulyfmäterapia. Ja kylpyamme on remontoitu ihan viimeisen päälle. Joten kierrelkää ja katselkaa vaan ihan rauhassa. Entäs putket? Putket. Mitä se sulle kuuluu? Jaa, mutta tässähän meillä onkin mies, joka maksaa nyt 30 euroa. Miten se on, Seppo? Onko tähän kylpyammeeseen odotettavissa homoja aikoina? Ei oo, ei tosiaan. Jos ei sitten jo pönttöä, laita kiivaa persuksiin. Mä rakastan sua, Seppo. Kaikenlaisia tapahtumia sitä kuulee tapahtua. No, mutta tämän taloyhtiön musta mies on homo ja virtaa vapaasti molempiin suuntiin. Ja moitteettomasti. Niin, tehän voitte testata sen tuolla toiletissa itse. Ja katsokaapa samalla Ismon komeita kaakeleita. Pinnat on ehjät ja saumat ne on suorassa.